No niin, sitten mennään lähdetään avalle paketteja. Fantasy viikko 2 on käynnistynyt ja siellä nyt on, on tota niin, niin, lipukkeita, jos minkämoisia. Tosin aika kalliita tehdä kyllä noin noin, noin MSP 40 Collectible tarvii, että, että, että pystyisin tehdä kyllä suoraan jonkun pelaajan, mutta en sitten tiedä, että haluanko tehdä. Siinä on lisää fantasy -hockey. Äi, yeah. Muutamat prime timeit ja, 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 onko siellä vielä jotain muuta. Ne no, on varmaan aika vanhoja kyllä osa noista. En muutamaan päivään ole katsellut oikeastaan näitä, että mitä täällä, mitä täällä on tarjolla, mutta... Mut joo, eipä siinä. Pakkoja, pakkoja jieneen Käydään tota lunastamassa tosta noin viime tsemppi mestarikortti keräilysysteemit mitä ikinä onkaan ja, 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 ja. lätkästään siihen choice hommaanne. Melkein olisi voinut tonkin tehdä jo ennen, ennen tota niin, niin, tämän videon aloitusta, mutta ei kai sillä niin väliä niin väliä oo. Oho, mentiin väärään, väärään paikkaan. Mennä tuohon. Joo, 11.4 oli, oli rekordi tuossa viime, viime tämpissä, että en jaksanut, jaksanut, sitä 20 peliä pelata. Että lopetettiin suoraan tuohon 11 voittoon, mikä oli tavoite, että saadaan vaan tämä huippuvalintapaketti, niin se on ihan riittävä, riittävä suoritus meille, että käytetään siitä kortit sinne ja siitä setti valmiiksi noin. Sitten katsotaan. Eli meillä on täällä jotain. Öö, prr, viime rivalsista tuli jotain. Kolme, kolme premium pelaajien superpakettia. No nää taisi tulla sitten rivalsista, joo. Ei voi kaupata. koska noin tullut sitten SBstä? Mutta joo, avataan aika nämä, premium paketit. Nämä nyt on tunnetusti aika, aika huonoja, että. Et, et eipä me näistä, näistä niin kuin mitään odotetakaan, mutta ainahan se, ainahan se voi yllättää. Aika, aika hiljaisia, hiljaisia, pakkoja nääkin on, että tämmöstä setti, settisysteemiä, periaatteessa vähän niinku lämmittelypakkoja. Mutta tota, laittakaa kommenttia, että mitä te olette saaneet noista, noista, noista tsemppipalkinnoista. Tsemppi muutamia videoita on tuossa katellut. katellut kun jengi on niitä avannut ja ihan ok, ihan ok lipukkeita on tullut noista huippuvalinta, huippuvalintapaketeista, että se paras paketti periaatteessa, periaatteessa, sitten on. Tai ainakin, ainakin niinku prosentuaalisesti, jos mietitään, niin siinä on niinku parhaimmat todennäköisyydet hyviin kortteihin, koska siinä on aina se yksi kierros, mistä tulee vähintään kasi kolmosia. Täältä ei, ei näyttäisi tulevan niin yhtään mitään. Vähän kolikko bonari, se on ihan jees. Ihan jees. Dallasin miehiä. Ja Dallasin paita vielä. Ei muuta kuin Jontulle vaan terveisiä siitä eliittipelaaja pakkaa. Nää on välillä, nää yllättää välillä oikeasti tosi, tosi niin positiivisesti. 83 Tarasenko. Sekään ei kyllä tiimiin mahdu, mutta se on ihan hyvä. Ihan hyvä setti. Settilipukes sitten. Toinen 83. Tää oli, tää oli itse asiassa aika, aika hyvä paketti. Vaikkei me noilla silleen mitään tehäkään, mutta mutta, mutta settejä ajatellen. Aina positiivista sarkkasi kolmosia. Öö, Georgiev 81, Brandström 80, varakapteenin lipuketta Norjan ihmelapsi lapsi, Ja Fallo. Haimäni. Ja Miles Wood. Harmi ei tehdä noillakaan todellakaan pelailla enää mitään. Että... Joo, avataan nämä ensin, mitkä, mitkä on näitä myytäviä. Katsotaan, että eikö se siis, myytäviä, kun ei myytäviä nimenomaan. Ja taas tulee Jamie Drysdale. Hut 2-3 lipuket. ja pinkkiä pukkaa, mutta jälleen Romaniosi. Eikö me saatu viime videossakin Romaniosi? Ja se oli nimenomaan Debole, eli nyt mulla on näitä kaksi kappaletta. Holy shit. No, pinkki on pinkki. Ei jääty ilman pinkkiä tässäkään videossa. Vieläkö olisi jotain? Oi, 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 oi. Let's go! Let's go! Ei voida myydä, mut ei haittaa. Hei, MSP. Fantasilappu, Joe Pavelski. Ei huono, ei huono, ei huono. Ja viime vuonnahan povelski painoi hirvee, hirveitä maalimääriä, niin siinä mielessä. Nyt nyt oli kova. Ja en yhtä osannut odottaa, koska en ole nähnyt yhtään videoa näistä korteista. Niin tossa on toi niin sininen tausta. Jotenkin mä kuvittelin, että näissä MSP-lapuissakin olisi niin tavallaan se pinkki tausta, mutta se menee vissi ilmeisesti sen overaalin mukaan. Edelleen. Okei. Okay. Se, se oli kyllä. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Ja toihan maksaa ihan hunajaa toi Pavelskin tota niin, niin MSP. Siis noin kaikki MSP-laput on ihan sairaankalliita. Nyt oli kovaa. Nyt täytyy vaan sitten niinku toivoa, että Dallasin mies painaa sellaisen, sellaisen kauden, että alta pois ja heikkoja hirvittää. Nyt oli, nyt oli kova nosto. Varmaan vuoden paras nosto tähän mennessä. Jos mietitään siis silleen, vaikkei tätä tota voi myydä, mutta, mutta, mutta voihan sen arvon tietysti ajatella. Tois 40 keräilykorttia. Niin on kyllä, on kova. Nyt, nyt oli kova. Vieläkö, vieläkö pystyy yllättämään? Vieläkö pystyy paketit yllättämään? Ai et. Kyllä, kyllä, napostelee tommonen lipuke. Sieltä Freddy 84 8 vielä ja oi oi Kämperin suosikki. Tarasovi sieltä. Ei huono paketti tämäkään. Oi oi oi. Kyllä kyllä kyllä. Ja sit meillä olisi vielä kaksi pakettia. Ja pystytään myydä nämä pelaajat. Ai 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 ai. ai. Tässähän ihan innostuu pitkästä aikaa. Nyt sitten. Täräytäpä vielä, vielä joku tommonen fantasihoki äijä sieltä Svetsnikovi kolme, otetaan pikku huikka Ei ihana. Jonesin poikaa. Pikkuveliä ja stumppelia lainatakseni Sifili. Sifili Markku sieltä. Grubauer. Sit vähän heikompaa lipuketta. Oi, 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 kapitaano! On, on, ihana lappu. Tää on jumalista, tää on pelkkää juhlaa oikeesti. Pelkkää juhlaa tää back opening. Näin helppoa tää on. Ja sieltä vielä Peissova Daniela. Sitten huippuvalintapaketti. Nyt voitte jättää sitten kotisohvilla arvauksia, että mikä on paras, mikä tullaan saamaan. Kuka veikkaa oikein? Emma Maltais. Dvorakin poika, Vrana sieltä. Tää oli, tää oli vähän, vähän ehkä tämmönen heiko, kootetaan siitä. Siitä vaikka noin. Oho. Erik jos tästä paketista ei tule yhtä pinkkiä edes, niin se on, se on iso L. Se on, se on, todella iso L. Se on... Mutta, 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 mutta. Muutaman tämmöisen huippuvalintapaketin näin, mistä ei saatu. Ei saanut jengi pinkkiä. Jännitetään, että saadaanko me sitten sitä pinkkiä. Vai onko tää aivan aivan floppi? tällä hetkellä tämä paketti vaikuttaa flopilta. 3 5 kierrokset. Nyt pitäisi alkaa paukkua 83 ei, ei missään nimessä ei ole tyytyväisiä 83 overaaliin ja ei vieläkään tule pinkkiä väriä. 83. Nyt tulee pinkki. Oi, oi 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 Kyllä kyllä kyllä. Ei ollut huono, ei ollut huono paketti tämäkään. En rais Drysaitelin kortista niin paljon välitä, jotenkin en, en ole ikinä tykännyt sillä oikein pelailla, mutta se on hyvä lappu. Me otetaan se ilomielin vastaan. Ei, ei niin kuin, yhtään ei valiteta, valiteta, kyllä siitä, siitä saadaan kolikoita. Tai sitten pidetään kokoelmassa se jää. ja... Ja ja ja. vaikka x factoria esimerkiksi, mutta viimeinen kierros. Pieter Angelon Prime Time vähin käy ennen kuin loppuu. Kolme, kolme, korttia enää kääntämättä ja tulee, vieläkö tulee pinkkiä? Ei tule siitä. Mutta ei ole huono. Se kraski voi jotain ehkä myydä X-Factorin takia. Ihan ok. Ja let's go, let's go. Kyllä, kyllä, kyllä. On tää, on tää helppoa ja kivaa. On tää vaan niin helppoa ja kivaa. Ai et ai että, Sebu Aho vielä sieltä. Mutta joo, kyllä me jätetään Sebu Aho nyt ottamatta. Me otetaan tosta Makaria, me otetaan Tsekrasia, ja sitten otetaan Pieter Angelo ja, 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 ja. En tiedä yhtään myykö Pieter Angelo sen suuremmin, mutta otetaan, se on prime time lappu kuitenkin, niin sillä voi jotain arvoa mahdollisesti olla, mutta tää oli ihan, tää oli ihan ok. 83 Daudi sieltä tuli vähän spessulipuketta ja sitten tuli pinkkiä dry muodossa. Pietar Angelos pessukorttina, Tsekras 8 Femma, Makar 86. Siis tämähän oli ihan sairaan hyvä paketti. Jos mietitään, pitäisikö meidän käydä katsoa tähän loppuun vielä noin arvot, että paljon, paljon, myy esimerkiksi Makari. Hinta vähän laskenut, mutta edelleen on, on kallis poika, uskoisin näin. Ja kyllä varmaan toi drysaitelikin jonkun verran maksaa. Eli, eli siitä kokoelmaan. Sitten mennään kattelemaan vielä tähän loppuun niitä arvoja, mitä ne, mitä ne maksaa. Oli todella, todella hyvä back opening, vuoden paras back opening ihan, ihan heittämällä. Siitä ei, niin kuin, ei ole kahta sanaa. Hyviä kortteja tuli ja näin päin pois. Täytyy olla tyytyväinen. No krasi arvo nyt ei mikään järisyttävä, järisyttävä oo, että, että tota... Oh, Colorado. Hetkone. Mentiin muuten aika lahjakkaasti tuon Colorado ohi. Ja meillä toi 87 kelmakar löytyy, joten, joten ehdottomasti niin kuin myyntihommille ja se on tommonen 90 tonnia. Se, se, on hyvä, se, on hyvä, hinta. Se on hyvä hinta siitä ja sitten katsotaan vielä se dry saittelin arvo. Siitäkin jonkun markan varmasti yli 50 tonni, no ei saa 50. Oho, mitäs hittoa tälle kortille on käynyt viimeksi, kun mä, silloin kun mä sain tämän paketista muutama viikko sitten, niin on maksoi ihan älyttömästi. Nyt tämä maksoi 30 tonni. Ihan turhaa oli, ihan turhaa oli iloinen tuosta Mä ajattelin, että se on niinku heittämällä yli 50 tonnia, mutta ei. No makari tämä myy yli, yli, yli niin 90 tonnia, niin ihan, ihan hyvä. Ihan hyvä. Ja loppuun voitaisiin katsoa tuossa toi, toi tiimi, että missä muodossa se nyt on, niin ei tarvii sitten erikseen vastailla jengin kysymyksiä ja lähetellä jotain kuvia sun muuta. Eli McKinnoni, päällikkö Jokinen ja, ja McDavidi ykkösessä. Sitten meiltä kakkosesta löytyy Pasta, McCann, Keini, sitten on isä katsakki siellä ja stämmäristä spessulipuketta Crosby siinä kolmosessa. Teivsi, Teräväinen ja Panarini. Pakkiosasta on kyllä aika hyvä, että sitä ei tarvi ihan hetkeen uppaa. Se on nummisteppo Duseini, Keel Makar, Bowen Bayermin siinä. Saman, saman joukkueen miehet kakkosessa. Ja sitten kolmosesta löytyy Larry Murphy ja sitten Tuuttini niin ja maalissa tällä hetkellä on toi Otingeri. Sitä mä oon vaihdelluvan pelottanut Otingeria ja prodeuria Ja sitten joku kolmas vielä oli. En sitä enää nyt muista, mutta eipä siinä. Kiitos kun katselit tämän videon ja hyvät viikonloput kaikille ja nähdään taas myöhemmin. Moi!